Eläkeläiset ovat miehittäneet jo 2 kuukautta yötä päivää Pankovissa sijaitsevaa vapaa-ajan keskustaan vastustaakseen kaupunginosahallinnon suunnitelmaa lopettaa toiminta liian korkeiden kulujen vuoksi. Da ist die Küche, wo man macht Proviant für den Streik. Wir müssen ja auch was essen. Geradezu haben wir ein ganz kleines Büro. Talo on toiminut 15 vuotta yli 300 eläkeläisen kokoontumis- ja harrastuspaikka. Ein Raum, in dem wir uns aufhalten, Sie sehen, hier ist auch eine Schlafmöglichkeit. Wir sind als Kern der Besetzergruppe 5 Frauen und ein Herr. Und also der Herr und eine Frau ist ein Ehepaar. Die schlafen hier und wir sind so verteilt in den anderen Räumen. Talon 70-90-vuotiaat miehittäjät ovat saaneet runsaasti tukea poliitikoilta ja lehdistöltä ja aikovat jatkaa omien sanojensa mukaan voittoon asti.